Logitrihan on 3PL-varastointipalveluita asiakkaille tarjoava firma. Mehän ollaan logistiikkapuolella niin kehityksen kärkiyhtiöitä, ainakin näin me haluttaisiin itse ajatella. Ja meillä on muun muassa luovutettuna niin ensimmäinen sähkörekka, mikä Suomen teillä kulkee. No suuri haastehan oli viime kesän syksyn aikana, kun peloteltiin kaikenlaisista niin kiertävistä sähkökatkoista. Ja siinä kohtaa me tietystikin ruvettiin miettimään sitä, että mitä se tarkoittaisi meidän toiminnan kannalta, jos kiertävät sähkökatkot tulisi. Ihmiset laitetaan kotiin ja tavarat jää lähtemättä asiakkaille. Pitkässä juoksussa sillä on vaikutusta niin ihmisten ostamisiin tuolla niin kaupoissa, että tavaraa ei liiku. Ruvettiin siinä kohtaa sitten kartoittamaan erilaisia vaihtoehtoja, että kuinka me voitaisiin jatkaa toimintaa, vaikka sähkökatkoja tänne tulisikin. Ja asiaa tutkiessamme tuli vastaan Cactos-yrityksenä. Logitri-järjestelmä koostuu kaikkiaan 20 Cactos One-yksiköstä. Järjestelmästä on ensimmäiset osat jo asennettu, ja modulaarisen järjestelmän hyvä puoli on se, että se järjestelmä on käytössä heti, kun ensimmäinen laite on asennettu. Cactos valmistaa järjestelmän, asentaa sen, ottaa käyttöön, operoi ja rahoittaa sen järjestelmän koko sen elinkaaren ajan. Mitä voi muuta sanoa, kun että siitä niin ensimmäisestä tapaamisesta niin kuukaudessa niin ensimmäinen sähkövarasto on asennettuna ja kaikki sidosryhmät on saatu tyytyväiseksi niin, että he ymmärtävät, että mistä on kyse. Cactoksen Spine-järjestelmän kauttahan mä pystyn verkon läpi katselemaan sitten, että mitä järjestelmät tuottaa ja kuinka siellä sähkö kulkee ja minkälainen varaustaso tässä järjestelmässä on. Me pystytään varautumaan erilaisiin häiriötilanteisiin entistä paremmin ja Cactoksen järjestelmää ladataan silloin, kun sähköä on saatavilla, niin sitten sitä pystytään vapauttamaan niin meidän käyttöön tai valtakunnan verkossa muiden käyttöön silloin, kun meillä ei sitä tarvetta ole niin paljon.